olen Henrikka Laiho. Opetan Porin Lyseon lukiossa ja Länsi-Porin lukiossa englantia. Kerron tässä teille blogiprojektista, jonka toteutimme yhdessä Maria Ällin kanssa Porin Lyseon lukiossa. Erityisen tästä kokeilusta tekee sen, että siinä oli yli 100 opiskelijaa mukana kirjoittajina. Tuossa oranssissa sivupalkissa on linkki, josta blogiamme pääsee kurkistelemaan. Blogialustana käytimme WordPressia, jonka Porin opetusteknologiakeskus oli ladannut omalle palvelimelleen osoitteeseen blogit.sedunet.fi, joten saatoimme velvoittaa opiskelijat luomaan palvelun omat blogitunnuksensa. Tässä ensin kerron hieman blogien käytöstä opetuksessa yleisesti. Blogejahan voi käyttää hyvinkin monella eri tavalla ja eri laajuisesti opetettavien kurssien osana. Ensimmäiseksi esittelen helpoimman tavan tutustua blogin toimintaan, olipa sitten opettaja tai opiskelija. Opettaja tai vaikkapa kukin opiskelija vuorollaan kirjoittaa blogiin keskustelun alustuksen ja keskusteltavan ongelman, johon muut osallistuvat kommentoimalla. Tämän työtavan etuna on se, että kommentoijat eivät välttämättä tarvitse omia blogitunnuksia, vaan voivat osallistua pelkän nimen tai nimimerkin avulla. Opettaja voi luoda opiskelijoille myös lainatunnuksen. Silti opettaja voi halutessaan tarkistaa kommentit ennen julkaisemista. Lukiotyöskentelyssä tälle ei kuitenkaan ollut tarvetta ainakaan meillä vielä. Kommentit olivat asiallisia ja rakentavia. Tätä samaa työtapaa voisi toteuttaa tietenkin muuallakin, vaikka Moodlessa, mutta blogin ulkoasu on paljon miellyttävämpi ja samalla tulee tämä alusta tutuksi. Toinen tapa käyttää blogia on käyttää sitä opiskelijoiden töiden varastona ja näyteikkunana. Tällöin opiskelijat pääsevät katselemaan ja kuuntelemaan toistensa tuotoksia ja kommentoimaan niitä. Käytimme Posteros-blogia Englanti 2-kurssin suullisten esitelmien vaihtoehtona. Harmi kuitenkin, että palvelu on nyttemmin suljettu ja tilalle on tullut maksullinen Posthaven. Ideana tässä oli, että opiskelija sai valita, pitääkö esitelmänsä luokassa vai lataako sen äänitteenä blogiin. Posteros-blogi salli äänitiedostojen lähettämisen sähköpostin liitetiedostona ilman opiskelijan tunnuksia. Useimmat opiskelijoista valitsivat tämän äänitiedoston luokkaesityksen sijaan. Myös muihin blogipalveluihin on mahdollista liittää äänitiedostoja, mutta yhtä kätevää sähköpostitoimintoa ei taida löytyä. Posterosin sulkeuduttua Maria Älli teetti suulliset esitykset tänä keväänä Audioboo-palveluun, mikä ei varsinaisesti ole blogipalvelu, mutta toimii hyvin äänitiedostojen näyteikkunana. Opiskelijat äänittivät tuotoksensa joko opettajan koeoppilastunnuksella tai omalla nimellä tai nimimerkillä. Tämän jälkeen opettaja arvioi esityksen luomallaan kriteeristöllä ja esitys liitettiin osaksi kurssikoetta painokertoimella. Audioboon Maria valitsi, koska sille oli saatavilla pienoisohjelma kännykkään. Palvelun voi koota taulun, jonka nimi on Board. Tämä Board linkitettiin kurssin Moodleen opiskelijoiden luvalla. Äänitiedostot voi palvelusta löytää myös tunnistesanalla. Audioboo on niin näppärä, että sitä voisi laajentaa tehtävänpalautusvaihtoehton jatkoonkin. Opiskelijat pitivät tehtävästä ja se sai hyvää palautetta. Paras puoli tässä työtavassa on tehokas vertaisoppiminen. Kun esitelmiä voi kuunnella kotona, voi toisista ottaa mallia tai vastaavasti koettaa välttää toisten virheet. Myös äänittäminen ja esitelmän julkisuus saa opiskelijan ponnistelemaan enemmän kuin pelkkä luokassa pidettävä esitelmä. Kolmas tapa käyttää blogia on, että opiskelija luo oman blogin, jonka artikkeleihin hän kerää tehtäväsuorituksia ja pohdintojaan, jotka hän sitten voi jakaa eri opettajille arvioitavaksi ja kommentoitavaksi. Etuna tässä työtavassa on, että opiskelija voi kerätä kaikki työnsä yhteen paikkaan
ja työt jäävät hänen omistuksensa mahdollista jatkokäyttöä varten, esimerkiksi opiskelupaikkaa tai työpaikkaa hakiessa. Hän voi myös itse säädellä bloginsa julkisuutta ja kommenttien näkyvyyttä. Lyseon lukiossa vasta yksi opiskelija on käyttänyt blogia englannin kurssin itsenäiseen suorittamiseen. Blogi jäi tällä kertaa kertakäyttöiseksi, mutta silti opiskelijan omistukseen. Blogia voi käyttää myös kurssin keskiönä. Silloin blogiin tulee kaikki kurssin materiaali. Blogin perusideanahan on, että aina uusin artikkeli näkyy päällimmäisenä ja vanhemmat artikkelit jäävät taustalle tai arkistoon. Silti blogin etusivuksi voidaan kiinnittää myös pysyvä sivu, jos esimerkiksi halutaan joidenkin tiettyjen asioiden näkyvän aina ensiksi. Tällöin blogiin kertyvät uudet artikkelit voidaan kerätä jollekin alasivulle. Lisäksi blogiin voidaan luoda myös paikallaan pysyviä alasivuja, joille voidaan sijoittaa kurssin muuta materiaalia, kuten koealue, pakolliset tehtävät, työohjeita ja sen sellaista. Sivupalkkeihin voidaan kerätä linkkejä aiheeseen liittyville sivuille ja niin edelleen. Vaarana tässä on tietenkin liikasekavuus, jos tiedotettavaa ja ohjeistettavaa asiaa on kovin paljon. Tässä vielä koosteena, mitä hyötyä blogien käytöstä on. Oikeassakin elämässä vieraalla kielellä kirjoittava käyttää monenlaisia apuvälineitä oikeinkirjoitustarkistuksesta sanakirjoihin ja netistä löytyviin malleihin. Miksi siis ei myös koulutyössä, jossa näiden välineiden käyttöä tulisi harjoitella? Koska opiskelija on usein utelias tietämään, miten toiset ovat ratkaisseen tehtävänannon, usuttaa blogityöskentely myös lukemaan enemmän tekstiä. Lisäksi toisten töistä voi ottaa mallia. Monet myös haluavat nähdä, miten sijoittuvat taitotasoltaan muihin nähden. Blogityöskentelyssä tulee huomaamatta tutuksi myös moni muu asia, kuten netiketti, palveluun kirjautuminen, oman verkkoidentiteetin säätely ja tekijänoikeusasiat. Lisäksi samalla tulee harjoiteltua lähteiden käyttöä ja vahvistettua rajanvetoa luvallisen käytön ja plagioinnin välillä. Blogityöskentely myös mahdollistaa työskentelyn ryhmän ulkopuolisten toimijoiden kanssa, kuten yhteistyön eri koulujen tai eri opetusryhmien kanssa. Seuraavaksi kerron tämmöisiä käytännön asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun suunnittelee blogityöskentelyä ja miten sitä työskentelyä kannattaa organisoida. Ensimmäiseksi kannattaa miettiä, miten haluaa opiskelijoiden osallistuvan. Pitääkö kaikilla olla omat tunnukset? Jos pitää, pitääkö ensin kysyä alaikäisten vanhemmilta suostumus? Millainen ikäraja valitsemallani palvelulla on? Ja onko rekisteröitymisen yhteydessä hyväksyttävä käyttöehdot? Entä jos joku kieltäytyy tai vanhemmat kieltävät palveluun kirjautumisen? Kannattaa selvittää, voisiko blogiin kirjoittaa lainatunnuksin tai anonyyminä, eli voisiko kirjautumista jotenkin kiertää. Yksi ratkaisu voisi olla, että koulu tai kaupunki ryhtyy ylläpitämään palvelua omassa verkossaan, jolloin blogissa tulee osa koulun tai kaupungin ylläpitämää oppimisympäristöä. Näin tehtiin Porissa, jossa oma blogiprojektimme toteutettiin Porin opetusteknologiakeskuksen ylläpitämällä WordPress-alustalla. Jokainen opiskelija velvoitettiin tekemään tunnukset palveluun. Samat tunnukset mahdollistavat omien blogien luonnin myöhemminkin opiskelutarkoituksiin. Tunnusten teossa sai itse valita nimen ja nimimerkkinsä, kunhan kertoi ne opettajalle. Tämä on tärkeää, jotta opiskelijalla on mahdollisuus itse säädellä omaa verkkoidentiteettiään ja sen näkyvyyttä. Siltikään osa opiskelijoista ei kaikesta huolimatta onnistunut tekemään tunnuksia, joten he lähettivät tekstinsä opettajalle sähköpostina. Opettaja kopioi ne blogiin omilla tunnuksillaan ja merkitsi kirjoittajan tekstin loppuun joko nimellä tai nimimerkillä. Tämäkin on yksi keino kiertää tunnusongelma, mutta se on hankala eikä ole opiskelijasta niin palkitseva.
Toinen seikka, jota kannattaa miettiä etukäteen, on laitteiden ja verkon saatavuus. Harvassa koulussa on tarjolla oma läppäri jokaiselle opiskelijalle, joten kirjoittamista joutuu porrastamaan, jos se tapahtuu oppitunnilla. Jos palvelun on mobiilisovellus kännykälle, moni ongelma saa ratkaisun. Tosin kännykällä ei kovin pitkiä tekstejä voi kirjoittaa ainakaan mukavasti. Myös plan B täytyy olla valmiina, jos laitteet tai verkko eivät pelitäkään. Omassa blogiprojektissamme ohjeistus ja tunnusten teko tehtiin tunnilla ohjatusti. Ohjaamiseen käytettiin myös melko paljon tuntiaikaa, mutta itse kirjoitustyö tehtiin kotona. Osa kirjoitti tekstejä oppitunnillakin omilla koneillaan, jos aikaa jäi muulta tuntityöskentelyltä. Vain yhdellä opiskelijalla ei ollut mahdollisuutta tietokoneen tai netin käyttöön. Hän toi työt käsinkirjoitettuna paperiversiona. Koulun koneet toimivat epävarmasti, mutta verkko alkaa olla jo kattava ja melko toimintavarma. Oman laitteen tuomisessa on se etu, että päivitykset ovat ajan tasalla ja se on opiskelijalle tuttu, eikä aikaa mene eri toimintojen opetteluun. Ohjeistukseen kannattaa panostaa, sillä osa opiskelijoista oli yllättävän kömpelöitä ja harjaantumattomia esimerkiksi tunnusten tekemisessä tai artikkelien julkaisemisessa. Ajan säästämiseksi kannattaa hyödyntää luokan taitajia, jotka neuvovat kädestä pitäen muita. Ohjeet ja tehtävänannot kannattaa antaa kirjallisena paperiversiona, sillä eri sivujen välillä navigoiminen on raskasta ja ainakin mobiililaitteilla melko hankalaakin. Koulun kannattaisi koota ohjeet yhteistyönä vaikkapa vihkoksi, joka sisältäisi yleiset blogin käyttöohjeet, rekisteröitymisestä artikkelien muokkaukseen ja julkaisuun sekä selkeät pelisäännöt esimerkiksi lähteiden ja työkalujen käytöstä, netiketistä ja muusta. Vihkon voisi jopa julkaista, jotta muutkin voivat hyödyntää sitä ja jopa parastaa sitä. Etukäteen kannattaa miettiä myös arviointia. Millä kriteereillä arvioidaan? Paljonko ja miten se vaikuttaa arvosanaan? Selkeät arviointilomakkeet auttavat opiskelijoita hahmottamaan, mitä heiltä vaaditaan ja toimimaan niiden mukaan. Toisaalta selkeiden ja porsaanreiättömien arviointikriteereiden luominen ei ole järin helppoa, joten kannattaa jättää kriteereihin jonkin verran tulkinnan varaa. Erityisesti arviointikriteereitä laatiessa on huomattava, että arvioinnin lähtökohdat ovat blogityöskentelyssä ihan toisenlaiset kuin tavallista kirjallista suoritusta arvioitaessa. Koska kirjoittaminen ei tapahdu enää valvotuissa oloissa ja kielityökalut ja muut apuvälineet ovat kaikkien saatavilla, ei arviointia voi perustaa pääasiassa kieliasuun, vaan tarvitaan uudenlaisia kriteereitä, jotka ottavat huomioon työskentelyn kokonaisuudessaan, esimerkiksi ulkoasun, kuvituksen, lähteiden käytön ja merkinnän ja niin edelleen. Olen tässä jo useasti viitannut blogiprojektiimme, jonka vasta tässä kohtaa esittelen kunnolla. Koitan tässä tiivistää hyväksi havaittuja käytäntöjä ja kikkoja, jotta ei muiden tarvitsisi kompastella ihan samoihin sudenkuoppiin kuin me. Blogiprojektissa oli mukana 4 saman englannin kurssin opetusryhmää, joille luotiin yksi yhteinen blogi. Opiskelijat tekivät tunnuksensa palveluun ja opettaja kutsui heidät sen jälkeen blogin kirjoittajiksi. Käytännössä tämä sujui seuraavasti. Ensin opiskelija teki tunnukset blogit.sedunet.fi-palveluun. Sitten opiskelija lähetti sähköpostiosoitteensa opettajalle, jonka jälkeen opettaja lisäsi opiskelijan blogin kirjoittajaksi. Periaatteessa yksinkertaista, mutta käytännössä ei. Koska palvelu lähettää opiskelijalle vahvistuspyynnön sähköpostiin joka vaiheesta, josta seuraa, että kokemattomimmat eivät lopuksi tienneet, mihin olivat päätyneet, ja osa oli vahingossa luonut oman blogin pelkkien kirjoittajatunnusten sijaan. Osalle vahvistusviestit olivat menneet roskapostiin, eikä niitä löytynyt enää. Joten mitä tästä opimme? Varaa tunnusten tekoon runsaasti aikaa.
jopa kokonainen 75 minuutin oppitunti. Ja toinen opetus. Pidä paperilla kirjanpitoa opiskelijoiden rekisteröitymisen eri vaiheista. Itse käytin Vilman tulostettua päiväkirjan sivua, johon merkitsin, kenelle olin jo kutsun lähettänyt ja kenen tunnukset olivat kunnossa ja kenen vahvistamatta. Ja tältä blogimme etusivu näytti. Tämä kuvakollaasi tuossa blogin etusivulla on tehty ihan tavallisella Wordillä. Eli siinä on aseteltu kuvat sikinsokin Wordin sivulle ja sitten Officen leikkaustyökalulla leikattu siitä sopiva viipale ja tallennettu se kuvana. Aina ei siis tarvita suuria kuvankäsittelijän taitoja, kunhan on intoa ja yritystä. Kuvakollaasin alla on alasivujen otsikot. Ja sivupalkissa on uusimmat artikkelit, kommentit, linkit, kategoriat, avainsanat ja kirjautumistoiminnot. Artikkelit haluttiin pitää etusivulla, jotta se kannustaisi opiskelijoita lukemaan toistensa artikkeleita. Kuten näkyy, sivupalkki tuli aika täyteen ja oli vähän levottoman oloinen. Myös alasivuja voisi hieman siistiä ja karsia. Tehtävänantona oli laatia 2 noin 300 sanaista blogikirjoitusta. Artikkelien pituudelle ei ollut ylärajaa. Elokuva-arvostelu oli kaikille pakollinen, mutta toisessa työssä sai valita eri vaihtoehdoista. Fanfictionin kirjoittaminen oli opiskelijoiden oma toive, ja siitä tulikin melko suosittu tehtävä, jossa monet tavallisesti vain keskinkertaisesti suoriutuvat kirjoittajat pääsivät loistamaan. Tulokset olivat aika hyviä. Novellianalyysi oli semmoinen helppo perustehtävä, ja kirja-analyysi oli tämmöinen perinteinen englanti 5-kurssin tehtävä. Halusimme tuoda blogiprojektissa esiin myös tekijänoikeusasioita ja tietoa plagioinnista ja sen seurauksista. Opiskelijat tutustutettiin Creative Commons-lisensseihin ja heille annettiin tietoa, mistä vapaasti käytettäviä kuvia löytyy. Tästä huolimatta plagiointia esiintyi jonkin verran ja suuri osa kuvista oli luvattomia. Plagioidut tekstit kirjoitutettiin uudestaan. Kuvien alkuperän tarkastaminen tai luvattomien kuvien poistamiseen ei opettajan aika ja resurssit enää kuitenkaan riittäneet. Käytännössä opiskelijat eivät juuri koskaan ilmoittaneet lähteitään, vaan kertoivat omin sanoin, mitä olivat lukeneet muualta. Lähteiden käyttö on suuri asiakokonaisuus, joka pitäisi opettaa joka aineessa erikseen, jonka pitäisi läpäistä koko opetussuunnitelma. Hankaluuksia tuntuivat tuottavan muun muassa seuraavat seikat. Ensinnäkin, missä menee kopioimisen ja omin sanoin sanomisen raja. Monet opiskelijoista käyttivät kollaasilauseita, jossa oli pätkä otettu sieltä ja toinen pätkä täältä. Toinen hankala asia on se, että miten lausetasolla ilmoitetaan lähde. Eli epäsuoran esityksen hallinta oli monella hukassa. Samoin lainauksen merkintätavat olivat hukassa. Ja kolmas asia oli se, että mitkä tiedot pitää ilmoittaa lähteestä otetuiksi ja mitä voidaan olettaa olevan yleistietoa. Esimerkiksi näyttelijän syntymäajat tai näyttelijän työhistoria. Onko se yleistietoa vai lähteestä hankittua tietoa. Ja myöskin viimeiseksi, mikä on alkuperäinen lähde. Netti on täynnä tekstejä, joita on kopioitu, plagioitu, lainattu. Ja sama teksti saattaa esiintyä useassakin eri paikassa, joten mikä niistä on se alkuperäinen. Tässä seuraavassa on näkymä blogin
konehuoneesta, eli ohjausnäkymästä. Ohjausnäkymän kautta opettaja pystyy näkemään ja hallinnoimaan kaikkea blogin toimintaa. Käyttäjät-kohdasta hän pystyy lisäämään ja poistamaan opiskelijoita sekä antamaan heille eriasteisia oikeuksia toimia blogissa. Omassa blogiprojektissamme opiskelijoille annettiin kirjoittajan oikeudet, mikä tarkoittaa, että kirjoittaja saa julkaista artikkelin omin päin ja pystyy muokkaamaan sitä myös julkaisemisen jälkeen. Kirjoittaja voi itse valita artikkelilleen kategorian ja avainsanat. Kirjoittaja ei voi muokata toisen artikkeleita eikä näe ohjausnäkymässä muiden tietoja. Kun kirjoittajia on runsaasti tai opettajia on useampi, on töiden valmistumisen seuranta ja niiden arviointi helpompaa, kun tekstit voi seuloa lukulistaksi. Tässä apuna voidaan käyttää sekä kategorioita että avainsanoja. Kategoriat tarkoittaa, että merkittiin meidän projektissa eri tehtävätyypit eri kategorioiksi, jotta olisi helpompi arvioida samantyyppiset tehtävät samalla kertaa. Yhdeksi kategoriaksi laitettiin arvosteltu. Arvosteltu kategoria oli kätevä, koska se säästi opettajan aikaa, kun arvioitiin tekstejä useassa erässä ja opettaja näki heti yhdellä silmäyksellä, mihin artikkelin edellisellä kerralla jäi. Opiskelijoille se oli myös kätevä, koska jos työtään halusi vielä parannella, saattoi kategorian napsauttaa pois, jolloin työ palautui opettajan lukulistaan. Tämä kikka mahdollistaa siis prosessimaisen työskentelyn. Arvioinnin ei välttämättä tarvitse kohdistua vain lopputuotokseen. Pakolliseksi avainsanaksi määrättiin opetusryhmän tunnus, jotta opettaja voisi helpommin löytää tietyn opetusryhmän työt ilman, että niitä olisi yksitellen kaiveltava 200 artikkelin joukosta. Muut avainsanat opiskelijat saivat itse valita. Näiden kahden seulontatyökalun avulla artikkeleiden arvostelu ja työn edistymisen valvonta helpottui huomattavasti. Edelleenkin paperinen kirjanpito Wilman päiväkirjasivulla oli elintärkeää. Tässä diassa näkyy laatimamme elokuva-arvostelun arviointikriteerit. Kriteerien laatiminen ei ole helppoa, joten näihinkin tulee seuraavalla kerralla muutoksia. Ensinnäkin nämä kriteerit olivat liian tehtäväkohtaiset. Ne soveltuvat vain tämän tehtävän arviointiin, mutta eivät esimerkiksi fanfictionin arvioimiseen. Toisekseen ne oli liian yksityiskohtaiset. Syntyy helposti arvosanaloukkuja, eikä eroja synny riittävästi. Haasteena oli luoda sellaiset arviointikriteerit, jotka eivät pohjaudu kokonaan kielelliseen ilmaisuun, vaan ottavat huomioon myös muita seikkoja. Siitä, että mitä nämä muut seikat voisivat olla, pitää vielä keskustella. Esimerkiksi ne voisivat olla artikkelin ulkoasua tai lähteiden käyttöä, tai niiden merkintää, tai kuvien luvallista käyttöä koskevia. Se, että meitä oli 2, helpotti työskentelyä huomattavasti, koska blogin rakentamistyökalu ja sen ylläpito- ja hallinnointityö voitiin jakaa. Opiskelijat esimerkiksi säännönmukaisesti unohtivat valita tehtävälle kategorian ja liittää siihen avainsanat, jolloin kumpi tahansa opettajista saattoi napsutella ne paikoilleen. Kommenttienkin valvonta oli helpompaa, kun oli 2 silmäparia. Myös pedagogisten kysymysten äärellä 2 päätä oli viisaampi kuin 1, ja arviointikriteereiden sudenkuopat tuli havaittua yhteistuumin paremmin. Käytännössä meillä molemmilla opettajilla oli tasaveroiset pääkäyttäjän oikeudet, jolloin projektista tuli tälläkin tavalla meidän yhteinen. Tässä vielä muutama linkki, joista 2 viimeistä selostaa tätä meidän blogikokeilua vielä vähän tarkemmin. Ja 2 muussa on käytännön ohjeita, miten blogi toimii, ja myöskin pedagogisia ohjeita blogin käyttöön opetuksessa.